Citroen Saxon talvikäynnistys. Datsun 100 on kesäauto ja kokeillaan sitä käynnistää sen jälkeen. Katsotaan lähteekö tuo talviauto nyt käyntiin. Talviautoksi valittiin Citroen Saxo. Siitä syystä, että tämä on just saman pituinen kuin Datsun 100A, pari senttiä leveämpi ja pari senttiä matalampi ja 240 kiloa painavampi, mutta samoja fiiliksiä kuin Datsunissa. Lämmitysjakson jälkeenkierrokset on se 8500 ja lämmitys tulee lasi täysin kirkas. Pakkasta edelleen se 4,5 astetta. Hyvin varusteltu Datsun 100A:n kaveri talvikäyttöön. On penkin lämmittimet, ohjaus, tehostin, sähköikkunat, iso tonnin 400 koneet, hyvin voimaa. Ohjastajohtimesta on hyöty. ABS-jarruja ei ole, mutta oppii pahan talvella ajamaan jouheesti. Lämmin auto, todella hyvä näkyvä siis joka suuntaan. Hyvin ottaa takajarrut kiinni, rupes pikkasen perään irtoamaan.